Moi. Tänään luen teille Virtasen kirjan. Mulla on tämmönen Paavo Virtanen ja tauti, Perttu Virtanen ja varkaus ja Veera Virtanen ja esikoulu. Mutta tässä videossa mä luen teille Perttu Virtanen ja varkaus. Tämän kirjan on kehittänyt Anneli Kanto ja tän on kuvittanut Noora Katto. Tämä on Perttu Virtanen. Hän on 4 vuotta, ei vanhin eikä nuorin. Ei rohkein eikä varovaisin, ei juuri mitään, vain keskellä. Perttu haluaisi olla jotain. Mä tässä ihan alkuun haluan sanoa, että mä oon pahoillani siitä, kun mä joudun kukaan siirrellä tätä kirjaa, koska mun kuvaustausta ei ole tarpeeksi riittävä tälle kirjalle. Perttu leikkii Paavon dinosauruksilla. Perttu tarvitsee ihmisen taistelman Tyrannosaurus Rexia vastaan. Hän lailaa Veeran nuken, Babyn. Baby taistelee urheasti, mutta Tyrannosaurus on vahvempi. Krats! Pam! Murskis! Nam nam! Tyrannosaurus puraisee Babyltä pään poikki. Ja syö koko nuken. Baby, Babyn pään. Pää, jalat ja kädet ovat irti. Perttu yrittää korjata nuken, mutta se ei onnistu. Hän säikähtää. Nyt Veera varmasti suuttuu ja huutaa kovalla äänellä. Jos Veera kantelee isälle ja äidille, Pertulle ollaan vihaisia. Perttua pelottaa. Onneksi Veera on vielä koulussa. Perttu miettii, mitä tehdä. Perttu päättää ostaa Veeralle uuden nuken. Hän iskee säästöpossunsa säpäleiksi. Rahaa on hirveän paljon. Rahoilla voi tehdä vaikka mitä. Ostaa moottoripyörän tai miekan tai skeittilaudan. Lentää kuumailmapallolla tai helikopterilla. Matkustaa jään murtajalla katsomaan pingviinejä. Ehkä Perttu hankkii koira valjakon tai kamelin. Tai norsun, mutta ei. Perttu ei osta koiravaljakkoa, hän ostaa Veeralle uuden babyn. Kukaan ei huomaa, kun Perttu salalivahtaa kauppaan. Hyllyllä on aivan babyn näköinen nukke. Perttu haluaa ostaa sen. Hän antaa kaupan tädille. Kaikki rahat eivät riitä. Sanoo täti. Sinun pitää ostaa halvempi nukke, mutta Perttu tarvitsee juuri tämän nuken, sillä Veera ei saa huomata, että Perttu on rikkonut babyn. Perttu ei palautakaan nukkia, vaan piilottaa sen puseron alle. Hän ostaa ison pussillisen irtokarkkeja. Kassalla Perttua jännittää hirveästi. Hän ihan tuhisee. Entä jos kaupan täti huomaa nuken? Entä jos hälytys alkaa piipata? Entä jos joku asiakas sanoo, tuo poika varasti nuken, ottakaa varas kiinni! Mutta kukaan ei sano mitään. Etkö sinä löytänytkaan mieluista nukkia? Kaupan täti kysyy. Perttu vain hymyilee herttaisesti. Ja täti sanoi, kylläpä sinä olet suloinen poika. Hän laskee Pertun rahat ja antaa vielä takaisinkin. Perttu juoksee ulos kaupasta. Hän juoksee kotiin asti. Helpotuksen huokaus. Se onnistui. Perttu on pelastunut. Mutta voi kauhistus, nukki ei olekaan Babyn näköinen. Perttu haluaa viedä nuken takaisin kauppaan, mutta pakkaus on jo avattu. Eikä Perttu pysty tunkemaan nukkea takaisin laatikkoon.
Minä olen varastanut, Perttu ajattelee. Pian Veera tulee koulusta ja huomaa Tyrannosauruksen syömän babyn. Pian äiti huomaa, että säästöpossu on palasina. Pian kaupan tuti huomaa, että nukki on poissa. Pertun vatsasta on onttopaikka. Sitä puristaa. Hän syö kaikki karkit. Se ei auta. Nyt vatsaa kiperistä. Nukki on aivan inhottavan ruma. Rahaa ei enää ole, eikä karkkejakaan. Jos joku ihminen on vaikka varastanut jotain, niin mitä sitten? Perttu kysyy Vilmalta. Vilma vastaa heti. Varastaminen on rumaa. Varas on halveksittava ja huono ihminen. Kaikki vihaavat varkaita. Sitä paitsi poliisit ottavat varkat kiinni ja laittavat vankilaan lusimaan kakkua ja tiilenpäitä laskemaan. Elämäni on pilalla, Perttu suree kohtaloaan. Kurjuuksien kurjuus, olen varas ja kaikki vihaavat minua. Koska kerran kaikki on menetetty, hän päättää ruveta mestari varkaaksi ja rosvo ruhtinaaksi. Hän ryöstää rikkailta ja antaa köyhille. Hänestä tulee mahtavan rikas. Hän piilottaa aarteensa luolaan ja piirtää aarekaarton. Ehkä hän ryhtyy merirosvoksi, jolla on puvijalka. Silmälappu, oma laiva ja papukaija. Kaikki pelkäävät kuuluisaa piraatti Perttua. Piraatti Perttu tarvitsee miehistön. Hän hakee kastehelmen. Meistä tulee nyt rosvoryöväreitä. Hän sanoo, aloitamme maantierosvoina, mutta myöhemmin hankimme laivan ja rupeamme merirosvoiksi. Minä olen rosvapäällikkö ja sinä saat olla rosvaapulainen. Kastehelmi haluaa olla rosvaprinsessa. Se sopii Pertulle. He hakevat jousipyssyn ja miakan. Vertti pääsee mukaan rosvokoiraksi. He lähtevät ryöväämään matkustavaisia. Perttu ja Kastehelmi väijyvät pensaan takana sopivaa matkustavaista. Ensin tulee poika. Hänellä ei varmaankaan ole rahaa. Sitten tulee iso täti. Hän on aika pilottava. Kolmantena tulee pieni mummo. Hän on sopiva. Rahat tai henki, huutaa Perttu ja osoittaa miekallaan. Rahat tai kenkä, huutaa Kastehelmi ja uhkaa mummoa jousipystyllä. Vertti alkaa haukkua. Väy, väy, väy! Tuo ei ole kiva leikki, mummo sanoo. Joku voi vielä säikähtää, kun tuolla lailla hyppäätte puskista. Me olemme maantien rosvoja, Perttu huutaa. Minä olen rosvaprinsessa, Kastehelmi lisää. Väy, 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 Vertti räkäyttää. Noin tyhmät leikit lopetatte heti paikalla, tai kerron äidillenne, komentaa mummo. Altakaa laputtaa tiehen siitä, mummo jatkaa matkansa. Vertti sieppaa Kastehelmen nuolen ja puraisee sen poikki. Toi Vertti on toi koira. Rosvopäällikkö ja rosvoprinsessa näkevät poliisiauton. Se ajaa hitaasti heitä kohti. Perttu ja Kastehelmi syöksivät piiloon pensaiden taakse. Poliisi tuli ottamaan minut kiinni. Joudun vankilaan, Perttu ajattelee. Häntä kaduttaa, että on vetänyt pikkusiskonsakin rikosten teille. Kohta poliisit nappaavat heidät. Perttu miettii, miksi varkauden pitää laskea tiilenpäitä. Onneksi he sentään saavat lusikoida kakkua. Pertun sydän hakkaa niin lujaa, että varmasti poliisitkin kuulevat sen. Mutta poliisioita ajaa ohi. Wiiu, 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 kuuluu poliisiautosta. Veera tulee koulusta. Hei Perttu ja Kastehelmi, hän huutaa iloisesti. Pertulle tulee kamala olo ja huono omatunto. Hän alkaa itkeä. Anteeksi Veera,
Tyrannosaurus Rex söi babyn, mutta se oli vahinko. Rikoin säästöpostun, joitin ostaa uuden babyn, mutta rahat eivät riittäneet ja varastinkin nuken kaupasta. Ja ostin rahoilla karkkia ja söin ne kaikki. Eikä edes ollut oikea baby. Veera ällistyy. Mitä sinä olet tehnyt, hän kysyy. Minä olen kurja varas ja maantie rosva. Ja narrasin kastehelmäkin mukaan. Ja nyt elämäni on pilalla ja joudun vankilaan syömään kakkua. Perttu parkuu ja täyttä kurkkua. Kastehelmi alkaa tuhertaa itkua. Minäkin haluan kakkua. Myös Vertti innostuu itkemään. Mutta Veera ei suutukaan, vaan sanoo, kyllä tästä selvitään. Veera, Vilma ja Paavo lainaavat säästönsä Perttulle. He menevät yhdessä kauppaan. Perttua hävettää hirvittävästi, mutta Veera pitää kädestä kiinni. Siitä hän saa rohkeutta. Perttu tunnustaa, että otti nuken maksamatta sitä. Kaupan täti toruu, mutta antaa anteeksi. Koska Perttu tuli itse korjaamaan tuhman tekonsa, onneksi nyt rahat riittävät. Perttu antaa nuken Veeralle, mutta Veera ei halua sitä. Vilma ja Paavokaan eivät tahdo nukkea. Vaikka se nyt onkin maksettu, Kastehelmi haluaisi mieluummin uuden nuolen ja jousipyssy. Kukaan Virtasen lapsista ei halua enää nähdäkään nukkea. Kaupan edessä on keräys köyhille lapsille. Perttu vie nuken keräyskoriin. Kaikille tulee parempi olo. Noin. Kiitos, että te kuuntelitte, kun mä luen teille tämän kirjan. Ja nähdään ensi videossa. Moikka!